Juu, huomenta vaan. Uusi asiakas tulee, pitää muistaa noin. Kaikki tyhjentää. Menen tuohon vanhaan tuohon. Toisen tutun tuohon kämpikseksi tässä näin. Ei tiedä millainen uusi tänne tulee, että kun ei tunne yhtään. Niin siirryn tuohon toiseen tuohon huoneeseen. Se nyt kovin pitkä matka on. Kovin pitkä matka ole. Tää on tämmönen ihan samanlainen, mutta peiliversiona tää huone. Jups. Ei nyt oo kovin kauhea homma kyllä oo, että tällaista näin. Eli tavarattu se tulee aika nopeasti laitettua. Juu, tässä tämmönen kaveri. Morjesta. Tämmönen. Tuli sun kämppikseksi. Juu, kato, kun ei tiedä millainen tulee tuo uusi sitten. Me ollaan tässä niin tunnettu tässä vähän aikaa. Juu. Mitähän? Ei sen kummosen. Mitähän?